No mutta hei, ja tervetuloa katsomaan meikäläisen kissavideota. Lupasin, että seuraava top 10 video olisi puolestaan kissoista, ja voi pojat, mikä ilo on tätäkin nyt teille tehdä, sillä mulle tuli tosi hyvä fiilis siitä koiravideostakin. Tähän alkuun hieman omasta suhteesta kissoihin. Silloin kun vielä asuin äitini ja siskoni kanssa, niin meillä oli kaksi kissaa, Misu ja Muru. Molemmat olivat samasta poikueesta. No, Muru eräänä myrskyisenä päivänä päätti, ettei tule enää kotiin, vaan päätyi äitini työkaverin luokse. Yritimme ottaa hänet takaisin, mutta hän ei oikein halunnut enää elää meidän luona. Joten kun ovi aukesi, hän lähti välittömästi äitini työkaverin luokse takaisin. No, Misu oli lojaalimpi tapaus, ja viimeiset vuodet hänestä tuli aika lailla mun kissa. Meidän perheellä alkoi kuitenkin olla rahallisesti hieman vaikeampaa, eikä meillä ollut henkisesti helppoa, joten jouduimme Misusta luopumaan. Ja minun tämä varsinkin sattui erittäin paljon. Mikäli Misu olisi ollut messissä, kun muutin omaan kämppään, olisin hänet saattanut ottaa jopa messiin. Joskin se olisi saattanut olla hieman vaikeaa, sillä Misu oli tottunut pääsemään ulos aina silloin kun halusi, joten kerrostaloelämä ei olisi välttämättä hänelle sopinut. No, onneksi hän pääsi uuteen hyvään perheeseen, jossa hän saa ulkoilla niin paljon kuin haluaa. Myöhemmin taloutemme tuli semmoinen kisu kuin Megi, joka toi paljon iloa perheeseemme. Megi oli erittäin läheinen ja tykkäsi olla paljon sylissä. Muru aina rimpuili sylissä ja Misu ei tullut omatahtoisesti syliin, mutta jos hänet otettiin syliin, niin ei hän juurikaan pois halunnut, vaan rupesi siinä sit lötköttää. Pari vuotta Mekistä tuli Vava-niminen kissa ja nämä kaksi ei juurikaan tulleet toimeen. No, ne oli molemmat naaraita. Meki tuli valitettavasti tuossa nyt kesällä sairaaksi ja menetimme rakkaan kissamme. Muutamat päivät oli meille hyvin rankkoja. Vava on vielä messissä ja toivottavasti on sitä mahdollisimman pitkään pitämässä äidilleni seuraa. Myös voisin mainita iskäni kissan Pikin, jota kävin usein nuorempana ja siitä aika pitkälti hoitamassa, kun isäni oli avovaimonsa kanssa lomailemassa. Joskus nuorempana en tullut Pikin kanssa kovin hyvin toimeen, sillä kyseessä oli tosi ärhäkkä tapaus, joka tykkäsi raapia. Pik oli vähän semmoinen pomottavampi tapaus, mutta vanhempana hän oli oikein lepposaa seuraa ja paljon helpompi hoidettava. Pik on edelleen mukana messissä ja toivon mukaan on sitä vielä pitkään. Joo, mun suhde kissoihin on aika paljon suurempi kuin koiriin, sillä niitä on ollut mun elämässä paljon enemmän. Mutta tämmöisen lyhykäisen tarinan jälkeen voitaisiin viimeinkin siirtyä itse aiheeseen, eli käydä läpi lista, jonka olen teille tehnyt. Sen vielä sanon, että koska kissoja on niin paljon vähemmän kuin koiria, niin en tule tekemään näyteltyjen leffojen kissoista erillistä videota, vaan olen tähän laittanut laidasta laitaan kaikkia kissahahmoja. Toivottavasti nautitte videosta. Sija 10. Lucifer. Aloitetaan heti pahiksella. Tuhkimasta tuttu kissa Lucifer on kuin Tom tai Sylvesteri, eli hänen tehtäväksi jää yrittää saalistaa itsellensä ruokaa. No, on hänessä toki puhdasta pahuuttakin, ja hän nauttii, jos saa tuottaa tuhkimalle tuskaa. Kissahiirileikkiä edustamaan olisi voinut valita juuri Tommin tai Sylvesterinkin, mutta päätin Disney-fanina valita nyt Luciferin. Ja yksi syy siihen on myös se, että Lucifer on sidekick. Tuhkimo kolmonen on hyvä. Siinä on hyvä kohtaus, missä äitipuoli laittaa Luciferin viemään tuhkimon kauas pois kurpitsavaunulla. Ja tässä Luciferista on tehty ihminen, tai no jonkinasteinen ihmisen ja kissan hybridi. Anyway, sidekick auttaa pääpahista tavoitteessaan, ja esim. Hiirien yrittäessä haalia materiaalia tuhkimon pukuun, Lucifer yrittää estää. Ja hiirien napatessa taikasauva, Lucifer yrittää saada sen takaisin. Kyseessä ei ole siis pelkkä syömäkone, vaikka aina kun Lucifer auttaa emäntäänsä pilaamaan tuhkimon elämää, niin siinä samassa hän myös yrittää saada itsellensä syötävää. Kakkonen on ainoa poikkeus, jolloin Lucifer oli pienen hetken aikaa hyvää pataa hiirien kanssa heidän auttaessa häntä rakkaudessa.
Se tosin ei kauaa kestänyt, sillä Luciferin rakkauden kohteen halutessa syödä hiiret, hän kääntää heti kelkkansa ja pettää heidät. Sija 9. Tiikeri. Weevil-leffoista tuttu kissa Tiikeri on kenties iso kissa, mutta hän ei ikinä vahingoittaisi edes kärpästä. Hän on Weevilin paras ystävä sekä leffojen hauskinta antia. Oli hän sitten pulassa tai sankaroimassa, hän tuo viihteen pöytään. Tiikeri ei syö hiiriä, mutta kerran melkein vahingossa söi Weevilin. Vastikään katsottua ne kaksi ekaa Weevil-leffaa ja Tiikerin päästessä kunnolla hölmöilemään kakkosessa, tiesin, että hän kuuluu ehdottomasti tälle listalle. Sija 8. Bob. Street Cat Named Bob-leffasta tuttu katukissa Bob on tosi suloinen ja hänen ystävyys katumuusikkoon Jamesiin on ihanaa ja todella liikuttavaa katsottavaa. Bob helposti varastaa Sean ja kaikkien kissaihmisten sydämen. Leffan jatko-osaa en ole vieläkään nähnyt, mutta koska kyseessä on jouluelokuva, niin pakko se on silloin pistettävä tulille, sillä haluan nähdä tämän söpön karvapallon jälleen. Toivoisin niin kovasti, että tämän tyylisiä näyteltyjä kissaelokuvia olisi enemmän, jossa kissa olisi näin suuressa osassa, joten kertokaa, jos te tiedätte jonkun tämän tyylisen hyvän kissaleffan, missä kissa olisi tosi suuressa osassa, koska minä niin kovasti haluaisin nähdä sellaisia lisää. Sija 7. Veijarikissa. Oli kyse sitten piirretystä tai live action elokuvasta, niin veijarikissasta ei koskaan tiedä, mitä hullua hän ruudulle tuokaa. No, piirretty versio on ihanan hulvaton sekä hullu, kun taas live actionin versio on kuin Halloween-hahmo, joka sinne tänne haihtuu pois ja ilmestyy. Siinä on jotain eeppistä. Molemmat kuitenkin erottuu elokuvasta edukseen ja viihdyttää katsojaa, joka haluaa nähdä mielikuvituksellista menoa. Sija 6. Mr. Tingles. Pahis ei pukeudu röyhelömyssyyn ja haluaa valloittaa maailman. Kissat kuin koirat -elokuva on juuri niitä kuuluisimpia pätkiä, jotka näkevät koirien olevan hyvisten leirissä ja kissojen pahisten leirissä. Vaikka olen kissa-ihminen, tämä ei kuitenkaan ole huono juttu, sillä pahikset monesti on parempia kuin hyvikset. Eli omalla tavallaan kissat ovat tämän leffan se todellinen suola, parasta antia. Mr. Tingles haluaa Jeff Goldblumin näyttelemän professorin koetulokset, jotta voi levittää koira-allergian koko maailmaan. Tuloksia hakemaan hän lähettää niin ninjakissat kuin venäläisen terroristikissan. Kuulitte oikein, leffa on ihan käsittämättömän pöhkä, ja juuri siitä syystä laatuviihdettä. Hahmon hienous on aika pitkälti siinä, mitä kaikkea hupsua hän suustaan sanookaan. Ja esim. Suomidupilla leffa on aika hervotonta settiä, kun Mika Alapanolla vetää hemmetin hyvin Mr. Tinklesin roolin. Sija 5. Oliver. Mä rupeen itkeä pillittämään täällä, kun mä edes ajattelen Oliver ja kumppanit -leffan alkukohtausta, missä Oliver on yksin laatikossa ja myrskysade rikkoo laatikon. Hän vain haluaa perheen ja sen hän löytää tutustuessaan Filurin ja kumppaneihin. Hän tapaa Jenny-nimisen pikkutytön, josta tulee hänelle paras kaveri. Ja Jenny, jos kuka sellaisen tarvii, sillä hänen vanhemmat ovat aina töissä. Siinä on aina jotain tosi liikuttavaa pikkutytössä ja hänen kissanpennussaan. Joo, kyllä se on oikein sanottu. Oliver on hyvä ystävä, rohkea, eikä anna kenenkään pompotella itseään. Kaikista ei ole kadulle, mutta Oliver pärjää siellä ihan hyvin. Sija 4. Snowball. Stuart Little-leffat ei olisi mitään ilman Nathan Lanen ääninäyttelemää kissaa Snowballia. Aluksi hän saattaa tuntua pahikselta, mutta hänellä on ihan ymmärrettävät pelot joutua hiiren lemmikiksi. Snowball on kuitenkin rakastettavan söpö karvapallo, joka sanoo kaikenlaista hauskaa. Hän on valmis auttamaan perhettään, vaikka perheenjäsen olisi hiiri. Vastikään molemmat Stuart Lee -leffat nähneenä olisin mielelläni nähnyt näitä leffoja lisää sekä lisää Snowballia, sillä hän usein varasti Sean täysin. Sija 3.
Thomas O'Malley. Aristokatit on kissaleffojen kuninkaita, ja O'Malley on yhtiä hauskimpia Disney-hahmoja. Pekka Lehtosaari tekee aivan huipputyötä hahmon äänenä, eikä alkuperäinenkään Bill Harris kovin kauaksi tästä talentista jää. O'Malley esitellään huikealla musikaalinumerolla, ja hänen iskureplat herttuattarelle ovat ihan parhaita. O'Malley on hyvä sydäminen, auttavainen velmuilija, joka on omaksunut kadut omakseen. Vähän kuin kissaversio Filurista. Näin voisi sanoa. Sija 2. Karvinen. Mä näen niin paljon itteeni hänessä. Laiskuuden, syöppöyden, tanssimisen. Karvinen on kunnon vitsilinko, ja sen huumori ei välttämättä kaikki uppoa. Mutta koska mun huumorintaju on sen verran pöhkö, niin mä en voi olla nauramatta hänen jutuille. Oli äänessä sitten Martti Suosala tai Puntti Valtonen, Karvisen sanomiset saa aina hymyn huulille. Suomidupilla Karvinen on läppä, suorastaan kunnon meemi tai sinä tuupa paskamatsku. Alkuperäisellä kyseessä on tosi huono elokuva. Karvinen on suuri osa mun lapsuutta, katso sitten joko leffoja tai luin sariksia. Ei ole olemassakaan päivää, jolloin sanoisin Karviselle ei. Sen leffan voi aina, ihan milloin tahansa pistää pyörimään. No niin. Niin kuin koirienkin kohdalla, niin nyt seuraa kunnia maininnat. Nauttikaa biisistä, jonka tähän laitoin tunnelmoin. Sija 1. Saapas jalkakisu. Tää oli niin selviö, kun lähdin tätä listaa työstään. Kissa, joka miakkailee, on kenties coolin, badassin hahmo ikinä, jonka animaatiot ovat meille antaneet. Ja mikä parasta, hahmo on satuparodia, mutta ei missään vaiheessa tunnu siltä, vaan Saapas jalkakisu on nimenomaan tällaisena paras ja tunnetuin. En ole ikinä mitään kirjaa edes tästä hahmosta lukenut. Mun silmissähän on aina ollut Antonio Banderasin paluu Zorroksi sekä Heikki Sankarin huikea taidonnäyte. Shrek 2:sta matkansa aloittanut naisten mies, Kollien Kolli, legenda, on päässyt tosi pitkälle. Eka tuli Shrekin osat 3 ja 4, ja sitten miakkasankari sai 2 soololeffaakin sekä oman sarjan Netflixillä. Hän on viihdyttänyt meitä sankaruudellaan,
omakehullaan sekä monilla hauskoilla sanomisillaan. Uutta Shrek-leffaa odotellessa, ja koska Saapaselkakissa viimeinen toivomus oli suuresti pidetty, niin veikkaan, että kolmas soololeffakin häneltä joskus nähdään. No minä on ainakin valmis kaikkeen, ja niitä odotellessa yksi letsekitti. Sellainen oli mun kissalistaus. Mikäli pidit mun koiravideosta sekä tästä kissavideosta, niin ehdotelkaa, minkä eläimen otan seuraavaksi käsittelyyn. Ja kertokaa ihmeessä kommenteissa, mitkä ovat teidän lempparikissahahmoja, niin jatketaan keskustelua lisää siellä. Toivottavasti piditte tämänkertaisesta videosta, ja mikäli näin on, niin jättäkää tykkäys. Niin tiedän, että tämmösiä halutaan jatkossakin lisää. Ja mikäli et ole vielä kanavaa tilannut, niin olisin todella kiitollinen, jos tilaisit. Ei mulla muuta, kohti uusia videoita. Se on tällä erää. Moro! Kaikki tahto, kaikki pyytää, kaikki päästä rytmikaan tien. Halleluja, kaikki tahto, kaikki pyytää.